Waterpolo-hankkeessa jaetaan tietoa Pohjoisen Euroopan maiden välillä maatalouden ja kaivosteollisuuden hyvistä käytänteistä, joilla sitten niin kuin pyritään vähentämään ravinnepäästöjä vesistöihin, vesien suojelullisia menetelmiä. Hankkeen aikana jokainen partneri pilotoi jotain potentiaalista menetelmää. Ja meillä täällä Savonia ammattikorkeakoululla testattiin nurmen pintaan levitettäviä erilaisia fosforisitoja. Maataloudesta syntyy joka tapauksessa näitä ravinnepäästöjä ja sitten fosfori on yksi niistä merkittävin. Ja sitten kun se sieltä pellolta karkaa sinne vastaanottavaan vesistöön, niin se nostaa helposti sen järven perustuotantoa ja voi johtaa siihen rehevöitymiseen. Sisämaan alueella se liukoinen fosfori on se mielenkiinnon kohde enemmänkin, koska täällä on paljon nurmituotantoa ja sitten se nurmituotannolla on tyypillistä, että sieltä tulee enemmistä liukusta fosforia kuin partikkelifosforia. Ravinnehuuhtoumat on yleensä merkittäviä keväisin, kun lumi sulaa, routa sulaa, vedet lähtee liikkeelle ja silloin ei ole kasvukausi päällä, jolloin ne pellolla olevat kasvit ottaa se ravinnon talteen. Toisaalta sitten myös talven aikana sitten, ja siinä kevään aikana niin rupeaa tapahtuu sitä maan sulamis- ja jäätymissykliä ja sekin eräällä tavalla niin saattaa niin pumppaa sitä fosforia pois sieltä maasta ja saa niitä myös senkin takia liikkeelle. Et se on niin yksi syy, että minkä takia niin keväisin niin tulee se tavallaan niiden ravinteiden suhteen se niin semmoinen valuntapiikki. Koska ne ravinnehuuhtoumat on suurimmat keväisin, niin sen takia me sitten haluttiin tutkia, että voisiko tällaisilla nurmen pintaan sijoitettavilla aineilla niin vähentää niitä ravinteiden, etenkin nyt tässä kokeessa sen fosforin valuntaa sinne vesistöihin. Meillä koepaikaksi valikoitu lypsylehmien vanha laidun, 3 vuotta vanha laidun, jossa on maalajon hietomoreeni. Ja siellä oli fosforitaso oli 19 mg litrassa. Nurmiruudut käsiteltiin näillä aineilla toisen niiton jälkeen. Sitten niiden annettiin olla siellä pellolla 24 päivää. Sen jälkeen sieltä niin leikattiin semmoisia metrin pituisia ja 1,5 metrin levyisiä niin nurmilaattapaloja. Ne sitten pakattiin ja jäähytettiin -2 asteeseen. Ja ne sai siellä odotella vähintään sen vuorokauden ennen kuin ruvettiin ensimmäisiä niitä varsinaisia kevätsimulaatioita tekemään. Kevätsimulaatio kesti viikon. Et siihen kuului semmoinen 13 mm keinosade. Sen jälkeen ne laatat jäähytettiin uudestaan ja laitettiin 26 kiloa jäämurskaa niiden laattojen päälle. Ja se niin kuin vastasi semmoista 87 mm sadetta, että vettä tuli yhteensä 100 mm verran niin kuin jokaiselle laatalle. Sitten se viikko kului sillä tavalla, että päivisin lämmitettiin laattoja, että saatiin lumi sulamaan ja vedet virtaamaan ja pintavalunta ja läpivaluntavedet kerättiin ja punnittiin ja analysoitiin. Ja viikon päätteeksi sitten lumet oli sulanut laatoilta, niin laatat purettiin pois sieltä kontista ja punnittiin ja otettiin maanäytteet ja se oli sitten niin aina viikon simulaatio sillä valmis. Kaiken kaikkiaan siis saatiin tehtyä onnistunut koe, hyviä tuloksia. Siinä vaiheessa, kun kateltiin kasvustoa ennen kuin ne laatat nostettiin, niin kuitenkaan mikään yhdiste ei ollut näyttänyt siltä, että se olisi niin kuin vahingoittanut sitä kasvia, vaikka osa niistä alumiiniyhdisteistä niin kuin oli aika happamiakin. Mutta näytti siltä, että siihen ei ainakaan tässä koeajassa niin kuin ehtinyt tulla mitään niin kuin näkyviä vaurioita ja ei saatu niin kuin huomattu niin kuin eroa esimerkiksi niin kuin kasvuston korkeudessakaan.
Tämäkin koen niin todisti sen, että se maan jäätymis-sulamissykli lisää maan fosforipitoisuutta, eli se tuo sitä lisää siihen liukuisen muotoon siihen maahan, ja sitten se on paremmin saatavilla se liukuinen fosfori, ja se niin on yksi tekijä, joka aiheuttaa sitten sen, että kevätvalunoissa ne fosforipitoisuudet niin herkästi myös nousee. Eli kun me niitä vesinäytteitä sitten analysoitiin, eli niitä vesiä, jotka tuli nurmilaattojen läpi, niin alumiinikloriidi oli kaikkein tehokkaimpi jättää sitä fosforia, että fosforimäärä oli paljon pienempi niissä alumiinikloriidilla käsitellyissä laatoissa ja niistä tulleissa pintavesissä kuin sitten muissa käsittelyissä. Muutkin yhdisteet toimi, mutta se alumiinikloriidi oli nyt näistä niin kuin se ehdottomasti niin kuin kaikkein tehokkain. Lentotuhka pidätti fosforia yhtä hyvin kuin alumiinihydroksidi, mutta ne ei kumpikaan niin kuin päässyt läheskään yhtä hyvin pidätys niin kuin prosentteihin, mitä se alumiinikloriidi. Sitten ehkä suurin pettymys tässä kokeessa nyt sitten oli toi se alumiinivaahto ja sitten se geotrappi, että ne ei käytännössä niin kuin sitonut sitä fosforia. Että. Eli meillä oli myös alumiinisulfaatti, yksi yhdiste, mitä testattiin. Se osittain otettiin sen takia mukaan, että kun sitä on myös aiemmin testattu, että saatiin vähän niin kuin semmoinen myös positiivinen kontrolli mukaan, että tietää, että meillä on yksi aine, jota on testattu ja silloin on saatu tuloksia. Nämä kemikaalithan on niin kuin yksi vaihtoehto, että miten niitä ravinteita voidaan hallita, että ehkä kuitenkin sieltä niin kuin ääripäästä, että kuitenkin on paljon semmoisia menetelmiä, mitä voidaan siellä pellolla tehdä ilman niin kuin kemikaaleja, mutta näitäkin on minusta hyvä tutkia, että on olemassa vaihtoehtoja, että jos on haastavampia alueita, eli maita, joissa on erittäin korkea fosforipitoisuus jostain syystä tai erittäin herkkä vastaanottava vesistö.